Kokeillaan tässä pahinta mahdollisinta skenaariota. Eli että sekä palvelin KTP että oppilaskone kaatuu samanaikaisesti. Oppilas odottaa kokeen alkamista. Varapalvelin on tässä kunnossa. Ja käynnistämme kokeen KTP:ltä. Koe on alkanut. Kokeillaan tässä LibreOfficea ja piirretään. Se, mitä tässä ei tallenneta, se häviää ongelman sattuessa. Mutta kaikki tallennetut työt tallentuvat sekä oppilastikulle että palvelimelle että varapalvelimelle. Ja nyt KTP kaatuu. Vara KTP tulee huomaamaan ja kehottaa käynnistämään tätä uudestaan. Tässä on lyhyt viive, jonka aikana oppilas ehtii kirjoittamaan jonkun sanan. Ja jos oppilaskone hyytyy myös, niin nämä sanat häviävät, mutta kaikki muu on tallessa. Varapalvelin sammutetaan ihan normaalisti. Käynnistetään uudestaan samalta tikulta. Ja tällä kertaa valitaan ensimmäinen vaihtoehto. Joten vara KTP muuttuu tässä ensisijaiseksi KTP:ksi. Tässä on myöskin oppilaan kone kaatunut. Ja oppilas käynnistää oman koneensa uudestaan. Jatkamiskoodin oppilas saa täältä ja pystyy tällä jatkamaan työtä. Kun jatkamiskoodi kirjoitetaan tähän, oppilaan kone hakee LibreOffice-tiedostot, kuten myös kaikki vastaukset, takaisin omalle koneelle. Tällä kertaa tästä vara-KTP:stä, joka on nykyinen KTP. Tässä otetaan uusi kone ja käynnistetään uudelta palvelintikulta vara KTP. Vara KTP tarvitsee taas koodin varsinaiselta tai ensisijaiselta palvelimelta. Kun tämä on lisätty varapalvelimeen, kahdennos alkaa, eli varapalvelin kopioi kaiken sisällön ensisijaiselta palvelimelta. Jos ensisijainen palvelin kaatuisi tässä, niin silloin kaikki tieto olisi tallessa kaikilla oppilailla.